Otti kai se 95 MM-kisat muistuu ihan tuoreena muistossa, että tsiikattiin niitä ja kyllä se oli hieno fiilis silloin kun Suomi-Ruotsi voitti finaalissa. Että kyllä sieltä on paljon muistoa ja näin poispäin. Että onnekas, että pääsi itse vähän niin kuin, totta kai se on eri juttu silloin vuonna 2011, mutta kuitenkin pääsi vähän kokea samaa silloin. Että toivottavasti sitten nyt mene yhtä kauan seuraavaa sitten, kun sillä välillä.